Joo, mä tiedän. Mun ei pitäisi tehdä videota, koska mä oon tauolla. Mun ei pitäisi nyt tehdä ollenkaan videota, koska mä oon tauolla. Ja videota saa vasta tulla kesäkuussa. Kuten te olette huomannut joiltakin tubettajilta semmosia videoita liittyen YouTuben semmoiseen ongelmaan, että YouTube on jostain syystä tai YouTubella on semmoinen ongelma, että ne niinku poistaa niitä. No, esimerkiksi jos joku on, jos sä oot vaikka tilannut jonkun tubettajan tai ihan minkä tahansa tyylisen kanavan YouTubessa, niin hetken päästä, kun sä oot painanut tilausnappia ja laittanut kellonapin päälle, niin jostain syystä sitten automaattisesti on poistunut ilmoitukset koko kanavasta, ja sit sulle ei tuu melkein koskaan ilmoitusta, jos vaikka se kyseinen henkilö tekee videon, ja se saattaa olla jopa silleen, että siinä ilmoituskohdassa lukee, että ajoittain. Ja mä laitan tähän muutakin, mä laitan jotain muutamia klippejä tähän, että teillä on helpompi niin kun sitten tehdä näitä juttuja. Elikkä aika monet tubettajat on valittanut siitä, että miksi YouTubella on tämmönen ongelma ja miten yhtäkkiä niillä on häipynyt paljon seuraajia ja sitten kaikkia tilaajia. Ja ne on niin kun tehnyt kaikkia videoita siihen liittyvää, ja mä päätin itsekin tehdä, koska mä oon huomannut, että joillakin mun katsojilla ei ole ollenkaan ilmoituksia päällä, vaan he ovat ainoastaan tilannut. Niin sen mä haluan sanoa, että ehdottomasti, jos sä tilaat kanavan, niin muista aina painaa kellonappia sen jälkeen, koska muuten sulle ei tuu niinku ollenkaan ilmoitusta, jos mä teen videon. Ja sit sä ihmettelet, että missä vaiheessa mukaan Jere PVP on tullut video, että tää on aika outoa. Vaan se johtuu siitä, että sä et ole välttämättä muistanut painaa ilmoitusnappia, ja sekin kannattaa myös tarkistaa, että vaikka sä olet painanut ilmoitusnappia, niin sun pitää katsoa sieltä, että kun sä vaikka uudestaan laitat silleen, että sä poistat sen ilmoituskohdan ja sitten kokeilet uudestaan, niin kannattaa katsoa, että siihen tulee semmonen, että sulle tulee kaikki ilmoitukset, koska joissakin kanavissa, mitä sä oot tilannut, niin niissä saattaa lukea, että ilmoitukset ajoittain. Ja se ajoittain tarkoittaa silleen, että sulle tulee silloin tällöin ilmoituksia, jos kyseinen henkilö on tehnyt videon. Ja siitä mä haluan nyt pyytää teiltä, että muistakaa painaa sitä kellonappia ja painaa sitä nappia, missä lukee kaikki. Elikkä menet mun kanavalle, siinä näkyy mun kanava. Ja siitä sitten, jos et ole tilannut, niin paina tilausnappia. Ja sitten siinä vieressä on semmonen pieni kellokuvake. Ja siitä sitten huomaat, että siinä sitten huomaat varmaan semmosen, jossa lukee, että haluatko ajoittain ilmoituksia tai ei koskaan. Tai sitten haluatko, että tulee kaikki ilmoitukset. Niin kannattaa painaa sitten kaikki ilmoitusta, koska muuten sulle ei tule niin paljon ilmoituksiin. Ja sit sä saatat ihmetellä, että miksi mulle ei ole tullut ilmoitusta ja miksi vasta nytten tulee ilmoitus. Tai jotain semmoista, että joillakin saattaa tulla tosi myöhässäkin jopa ne ilmoitukset. Niin ehdotan painamaan kaikki ilmoitusta. Joo, mä voin sanoa, että mä Miklulta keksin tän idean. Hän teki äsken tommosen videon, mutta mä en tarkoita kuitenkaan sitä, että mä haluan matkia, vaan mä oon huomannut, että aika monikin on tehnyt näitä videoita liittyen, ja mä haluan itsekin tehdä, koska mullakin on ollut tämmösiä ongelmia, vaikka mä en oo hirveän suosittu tubettaja. Mut mä en kuitenkaan tarkoita sitä, että mä haluan kopioida tai matkia tubettajia, jotka tekee näistä videoita, vaan mä haluan kuitenkin sen, että munkin kanava on silleen hyvä, että kuitenkin kaikki näkee näitä videoita ja silleen. Ja mulla on ollut myös näitä ongelmia tähän kanavan suhteen muutenkin. Paljon ennenkin on tullut silleen ja kaikkea semmoista. Mutta ei tässä varmaan muuta. Paina tykkäystä, jos sait nyt tietää, että tämmöstä on tapahtunut YouTubessa ja tämmöstä on tapahtunut YouTubettajille. Ja laita kommentti alas, jos sulla on kanava ja sitten jotkut on tilannut ja ei ole muistanut painaa ilmoitusnappia, niin mä saan sitten itsekin tietää, että sullekin on saattanut käydä silleen.
Ja jos tulee jotain muuta, niin saat kysyä ja kertoa jotain, mitä haluat. Ja tilaa ihmeessä kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja muista painaa kellonappia, jossa lukee sitten, että kaikki ilmoitukset. Koska muuten sulle ei tule kuvaan tietyistä videoista ilmoitus ja sen semmoista. Ja ei tässä muuta. Mä menen nyt tauolle ja ennen kuin lähdette tästä videosta, mä haluan ilmoittaa sen, että lähiaikoina sitten kesäkuussa on tulossa paljon erilaisia biisejä. Arje Hudinkaa tehdään biisiä, Elkankaa tehdään biisiä ja sitten jopa oon tehnyt itselleni semmosia omia biisejä, joissa on pelkästään minä. Niin semmosia biisejä on tulossa heti kun on kesäkuu tai ainakin kesäkuun toinen päivä, jos mulla on vaikka aikaa ilmoittaa heti, jos mulla on aikaa heti julkaista silleen niin kuin kesäkuun eka päivä, niin semmonen biisi, yksi biisi on tulossa heti sitten kesäkuussa ja sen jälkeen tulee kaksi normaalia videoa, koska mä oon kuitenkin tubettaja, niin mä en pelkästään tee biisejä tänne tubeen. Niin tulee kaksi ihan perusvideota ja sitten tulee taas niitä kaksi jotain biisiä ja sitten mä teen sitten lisää videoita ja ei tässä muuta. Morjens. Mä en tiedä tuliks tästä yhtään mitään.